No niin, nyt ollaan vauhdissa, tehdään heti video toisen perään. Nyt tässä on viime päivinä kuunneltu kovaa yhtyettä Kiss. Ja tässä on lempilevy meikäläiselle. Yksi niistä lempilevyistä, no niitä on kyllä paljon, mutta tässä on todella kova levy meikäläiselle. Creatures of the Night, vuodelta 1982. Tällä levyllä Kiss tuli takaisin hard rockin pariin ja todella kova levy. Että tätä ennen oli hieman kokeellisia levyjä. Oli diskoa, progea, poppia ja rockia ja näin poispäin sekaisin, mutta kyllä niissäkin levyissä on ihan itse Kissiä, että tykkään kaikista levyistä. Että jopa nämä diskolevyt oli kovia ja on edelleen kovia meikäläiselle. Mutta tässä Kiss tosiaan palasi takaisin juurille ja jopa entistä kovemmalla vauhdilla. Jep. Produced by Michael James Jackson, Paul Stanley, Gene Simmons. Ja kokoonpanohan tässä on seuraavanlainen. Eric Carr, Paul Stanley, Gene Simmons. Ja tässä kansikuvassahan on Ace Frehley, mutta se ei soita koko levyllä kitaraa. Vaan tässä on käytetty 4 eri studiomuusikkoa, jotka soitti soolokitaraa. Että semmonen juju tässä on, että kannessa on Ace Frehley, mutta se ei soita koko levyllä. Ja nämä kannet on kyllä upeat. Tykkään tästä sinisen sävyisestä kannesta. Creatures of the Night, 1982. Ja kappaleet, avauskappale, yksi maailman kovimpia avauskappaleita. Nimikkokappale, Creatures of the Night, Saint and Sinner, Keep Me Coming, Rock and Roll Hell, Danger, I Love It Loud, I Still Love You. Todella hieno kappale. Ehkä Creatures of the Night kappaleen jälkeen tois paras kappale tuo Slovari, I Still Love You. Killer, War Machine. Ja tämähän oli viimeinen albumi levyyhtiössä Casablanca Records. Ja semmonen juttu vielä tässä oli, että tämä oli omistettu semmoiselle henkilölle kuin Neil Pogart, joka oli Casablanca Recordsin perustajajäsen. Ja semmonenkin hommeli liittyy, ikävä juttu tässä, että vähän ennen tämän levyn julkaisua, niin tämä Neil Pogart menehtyi. Jep. Katsotaan tuo vinyylikin tuossa. Sisäpussissa sanat. Mustaa kultaa. Ja etiketti on hieno Casablanca Records label. Tätä levyä on tullut kuunneltua viime aikoina aika paljon. Ja tässä on jotain meikäläiselle semmoista kovuutta, mikä on aina iskenyt. Eihän tässä loppuissa semmoisia hirveitä suurkuluttajille semmoista hittiä ole, mutta meikäläiselle tämä on ollut jostain syystä kovaa levyä. Varmaan just kun tässä on sitä hard rockia. Jep. Sä tämmöstä. Joo. Nyt meikäläinen lähtee töihin ja vauhdillaan. Ei muuta. Huomenna hyvällä tuurilla palataan taas kanaville ja tehdään esittely yhtyöstä
Kiss jälleen. Ja 45-vuotispainos legendarista albumista Destroyer. Mutta katsotaanpa seuraavalla videolla se. Moro!